Väiski TV:stä, morjens. Miten sun syysloma meni? No, mulla meni ihan hyvin syysloma. En kyllä tehnyt mitään erikoista. Mullakin meni ihan kivasti, mutta mennään katsoa Einstein. Kolme pässiä rakastui samaan lampaaseen. Ensimmäinen pässi tunnusti rakkautensa 2 tunnissa 40 minuutissa, toinen 3 tunnissa ja 20 minuutissa ja kolmas pässi puhui tunteistaan 4 tuntia. Kuinka monta tuntia onnellinen lammas kuunteli rakastuneita pässejä? Ymmärsikö tämän? No en ymmärtänyt. Mä taidan olla vieläkin syyslomalla. Mutta onko sulla jotain lemmikkejä? On. Mulla on yksi kissa ja sen nimi on Simppa. Se on noin 4 vuotta vanha. Onko sulla mitään lemmikkejä? Joo, meillä on 2 koiranpentua ja sitten 1 vanha rouva ja 1 kissa. Joo, no mennään katsomaan, onko väiskiläisillä yhtään eläimiä. Onko teillä lemmikkejä? Ei. Mulla on 3. 2 puppua ja 1 koira. Niin. No mitä sä haluisit? Mä tahtoisin koiran. Onko sulla lemmikkiä? Joo, mulla on 2 maatiaiskissaa. Niiden nimet on Simba ja Serri. Onko teillä lemmikkieläimiä? Mulla ei ole eläintä, mutta mä haluaisin kultakalan. Mulla ei ole eläintä, mutta mä haluaisin tuon koiran. Onko teillä lemmikkieläimiä? Joo, meillä on kissa ja niinku, siellä on niinku täpli ja se mimi on Kaneli. Ei ole, mutta mä haluaisin koiraan. Onko sulla mitään lemmikkejä? Ei, mutta mä haluaisin koiran. Onko sulla teillä lemmikkieläintä? Joo, itse asiassa on. Mulla on 2 kissaa ja no, toinen on aika ylipainoinen. Onko teillä lemmikkieläimiä? Ei, mutta mä haluaisin koiran. Okay. Ei, mutta mä haluaisin kissan. Onko sulla lemmikkieläimiä? On koira. Sitten mä käyn myös ratsastamassa ja siellä on mulla 1 tärkeä poni, niin sitä pitää koira. Onko sulla lemmikkieläintä? Joo, mulla on 1 marsu ja se on aika rasittavaa, kun se aina, kun menee ohi, niin se haluaa salattia. Onko sulla lemmikkieläintä? Joo, mulla on koira, joka on karvainen ja ruskea, ja sit mulla on kani, joka on myös karvainen ja ruskea. Onko sulla suunnitelmia viikonlopuksi? No ei oo yhtään mitään, mutta onko sulla? No mä menen ratsastustunnille. Joo, no mennään katsomaan, millas säältä siellä on. Hei täältä säästä. Perjantaina tulee olemaan puolipilvistä, tulee satamaan ja tuulemaan aika kovaa ja korkein lämpötila tulee olemaan +10 ja alin +6. Lauantaina on pilvistä ja sadeen todennäköisyys on 67%. Suurin lämpötila tulee olemaan +5 ja alin +1. Sunnuntaina on taas puolipilvistä ja korkein lämpötila tulee olemaan +4 ja alin -2. Väiski TV oli tällä kertaa tässä. Se on... Moikka! Väiski TV:stä, mori. Väiski TV. No mulla meni ihan hyvin syysloma. En kyllä tehnyt mitään erikoista. Mullakin oli ihan kivaa. Mennään eka se Einstein. Väiski TV:stä, morjens. Ensimmäinen pässi tunnusti rakkautensa 2 tunnissa ja 40 minuutissa. Ja toinen... Toinen pässi.